Yeah, yeah, yeah. You know the West Coast is back for all you suckers. So put something in there. Tässä heittää teille Unimajava tosi seikkoja asiaa. En aio saarnata puhdasta totuutta unesta. Sä sisäistät nää läppät, jos et oo unes. Kun Unimajava käy ikkunan takana, niin liian monet pelaa eikä rela. Sul pysyy ajatukset kasassa, jos osaat näit juttui, unesta oikein kelaa. Jos et saa paljon unta sun kalloo, sul palaa vaan valot ja läpi yön aiot valvo. Kävelet koulussa seuraavana aamuna kuin zombi, vaellat käytävillä haamuna ja univaje sun aivoja järsii. Oppiminen ja muistaminen kärsii. Yo! Lihakset ei jaksa toimii, suoritukset tippuu ja sulle ei oo voimia. Nousta edes sängystä, voitavatonta, rentoutuminen, palautuminen mahdotonta. Jos liika kilosikin inhottaa, niin univaje sua vielä enemmän lihottaa. Jos luulet, et muistamiseen auttaa omegat, niin ilman unta unohda se ja sua seuraa iho-ongelmat. Finnit, akne, etkö sä saa niistä tarpeeksi? Niihin ratkaisu on unessa, ei apteekis. Jou, tässä oli Unimajava, joka sulle Uniraflas tarjoaa suurimman annoksen. Sen nimi on Untapalloon. Rauha.